kehyksesi, saranasi ja ruuvit voivat löystyä tai hajota pelkästään säännöllisen käytön kulumisen ja repimisen seurauksena milloin ja missä tahansa. Siksi tarvitset kätevän Snap It Ruuvi silmälasien korjaussarjan. Nopein ja helpoin tapa korvata kadonneet tai löystyneet ruuvit. Nyt voit korjata omat silmälasisi sekunneissa. Taskukokoinen sarja sisältää kaksipäisen ruuvimeisselin ja valikoiman patentoituja Snap It-ruuveja. Ainutlaatuisen pitkän syöttöpään ansiosta Snap It-ruuvi on paljon helpompi käsitellä kuin tavallinen pieni ruuvi. Kehystäsi korjaamiseksi sinun tarvitsee vain pudota ruuvi reikään, kierrä se paikalleen mukana toimitetulla ruuvimeisselillä, katkaise sitten syöttöpää sormillasi. Helppoa! Pudota se, ruuvaa se kiinni, napsauta se. Snap It-ruuvi antaa kehyksillesi vahvan uuden liitoksen, johon voit luottaa. Kokeile napsauttamalla. Kokeile itse. Pudota se, ruuvaa se, napsauta se.